Yksi on vasen ramppi. Sitä oli one-tappi. Ne panna vähän liian pitkään. Joutuu huolta lossi. Damn, baby. Fuck that shit. Kato tää peli. Mä kyllä otan myös Hessun, kyllä jotenkin satisfying on. Kirkkohommi. 2012. Se on MC Rambo, muistatko vielä meikäläistä? Helposti kiteroo pitkä mäen keihään väistän, eihän näistä selvää saa. Älä matki mua, ei pysty selvään vaan. Kun sä tartut kykään, ei oo takas paluta. Vetää ämpärin valutan, vihreät ruskeeseen vaihda valutan. Tai ruskeet vihreät, ei mulla enää hajukaan. Enkä taida tajukaan, mut onko kirkko nummi herrel? Totta kai on kysy kylän kadulta. MC Rambo kynää kytät kaduilla. Teitä